Mainiota maanantai-päivää ja tervetuloa jälleen uuteen liigaviikon pariin myös Lounasliven osalta. Tänään tosiaan ei vielä pelata, mutta huomenna uutta viikkoa aloitellaan ja sitä kohti lähdetään tässä menemään. Facebookin puolella suora lähetys käynnissä, tervetuloa mukaan ja sitten myöhemmin, ketkä katsotte ruutupalvelusta tallenneklipin, niin ei muuta kuin myöskin hyvä alkava viikkoa ja sitä myöskin Jantalle. Kiitoksia Sebu, erittäin mukava käynnistellä viikkoa tosiaan tästä ja vähän spekuloida, että mitä tapahtuu. Oli aika mielenkiintoinen viikon loppu, jos hieman otetaan vielä viisareita taaksepäin, niin melkoisia matseja sekä perjantaina että lauantaina, täysiä halleja, jännittäviä ratkaisuja ja kaikkea. Hienoja pelejä useammalla paikkakunnalla. On ja mukava huomata, että tavallaan joukkueidenkin otteet, ne vähän aaltoilee, tuossa sarja pysyy edelleen tasaisena, voittoputkia tulee, sitten välillä huomaa, että jotkut ajautuu vähän ahdinkoon. Hyvänä esimerkkinä Tappara viime viikko. 9 pistettä oli Tapparalle jaossa, vaan yksi lähti plakkariin, 10 edellistä ottelua putkeen voittoja. Eli näin ne voimasuhteet vähän tässä vaiheessa menee, kun mennään kohti joulua. Sarja lähestyy puoliväliä. Selkeästi joukkueita, jotka on alkukauden jälkeen piristynyt. Kalpa kuuluu tähän ryhmään. IFK on tekemässä sieltä nousua. Saipan lento jatkuu edelleen. Muurahaisen matka. Tämä on itse asiassa aika hieno aika. Joo, ja sitten vastaavasti joku Lahden Pelikans oli pari viikkoa sitten kolmannella, neljännellä sijalla. Nyt ovat melkein 10 joukosta jo ulkopuolella. Että kolme pistettä per pelikunnan jaossa, niin isoja keikauksia tulee. Jos taas toisaalta, kun katsoo tuonne sarjan häntäpäähän, niin kyllä siellä alkaa eroa olla. Jos miettii Jukureita, Ilvestä ja Sporttia, niin kiire alkaa tulla tuota 10 sakkia ajatellen. Se pitää täysin paikkansa. Eli kyllä tässä myös ollaan sillä vedenjakajalla, että nyt vähitellen alkaa hahmottaa. Se, mutta niin kuin tuossa sanottu, niin edelleen sitten taas siitä kymppikastista aina tuonne niin kuin 6 parhaan joukkoon, niin hyvässä nipussa joukkueet kuitenkin siinä vielä on, eli mielenkiintoisia otteluita vielä tähän vuoden vaihteeseen saadaan, ja sitten alkaa tietenkin, kun käännytään joulusta tammikuulle, niin se tammikuu on sitten kuitenkin se ehkä se klassisin kuukausi, missä rupeaa näkemään, että kenen joukkueen peli sitten loppujen lopuksi uomissaan on. Tällä viikolla pelataan tiistaina, keskiviikkona, perjantaina ja lauantaina 4 iltana näin ollen liigaa. Ja tällä hetkellä tietenkin pelaajasiirtoikkuna, se on auki vielä pitkän aikaa. Se on nykyään tuonne helmikuulle asti, helmikuun puoliväliin miltei, mutta nyt on kuuma pelaajahuhu vielä tällä hetkellä ja se koskee Teemu Ramstedtia. Eilen MTV Sport uutisoi, että Ramstedt olisi Rauman Lukkoon siirtymässä loppukaudeksi. Vielä tällä kellon seisomalla ei ole Lukko tätä asiaa virallisesti vahvistanut ja olimme tuossa myös aamupäivällä Teemu Ramstedtiin yhteydessä tänään ja hän sanoi, että ei ole sopimusta tällä hetkellä minnekään, mutta nopealla aikataululla voi asioita tapahtua. Se on näin. Siinä Ramun kommenteissa vielä, mitä saatiin, niin viime viikolla se oli Tappara. Nyt se on jo Lukko, mutta tosiaan niin kuin hän tuossa sanoi, että vielä ei pelaajan itsensä ilmoituksen mukaan sopimusta mihinkään ole tehty, mutta kuten tiedetään, siellä voi olla paperi allekirjoitusta vaille valmis ja se on sitten, voi olla tässä vielä tämänkin päivän aikana saattaa tapahtua jotain, mutta fakta on se, että kyllähän toi Lukko huhu aika kuuma varmasti on, koska selkeästi Lukko on tässä jo pidempään, mitä päävalmentaja Pekka Virtakin on puhunut, niin heillä on tarve. Rosteri on erittäinkin kapealla. Meillä on selkeä tarve pelaajalle ja tuossa on sellainen pelaaja, joka varmasti kiinnostaa. Ja kyllä mä näin uskon, että tämä asia tulee menemään. Näitä kuvia, niitä ei ole liigakaukaloissa nähty tällä kaudella eikä viime kaudella, mutta toissa kaudelta nämä. Ja kyllähän Ramstedt veti tuolloin loistavan kauden ja johdatti omalta osaltaan Helsingin IFK on aina loppuotteluun asti. Ja kyllähän tätä herkkua Janttan ihan mielellään katsotaan lisää. Ehdottomasti kyllä ton tasoluokan sentteripelaaja liigaan on ihan sitten seura mikä tahansa, niin erittäin viihdyttävä ja mukava katsoa. Toivotaan, että siihen saadaan tässä ihan sitten varmistusta jo varmasti tämän viikon aikana. Toki kyllähän Ramu tuossa jääpallossakin ihan hyvin pärjäs, kun tuli jo sitten uran toisessa bändiliiga-ottelussa IFK-paidassa myöskin avausmaali, mutta ehkä se nyt ei kuitenkaan se homma, mitä Ramu haluaa tässä tehdä. Niin hän on itse sanonut, että vielä on toivottavasti pitkä ura jääkiekon parissa edessä ja ikäähän on toki vasta 29 vuotta, joten pelivuosia on varmasti paljon jäljellä. Ja tosiaan, jos mennään vielä tähän Lukko-spekulaatioon, niin kuin itse tuossa juuri myöskin kerroit, eilen jotkut nettisivustot muun muassa uutisoivat shokkisiirtona tätä, mutta tässä ei ole
ole mitään sokkia, vaan kaikki palaset on tavallaan niin kuin täysin kohdillaan. Eli Lukko tarvitsee kipeästi keskushyökkääjän. Heillä viimeksi Arttu Ilomäki loukkaantui on tammikuun puolelle asti sivussa. Muutenkin se on todella kapea se Lukon hyökkääjäkalusto. Teemu Ramstedt tarvitsee seuran. Hän pelasi 2 ottelua syksyllä KHL:ssä, nyt mennään kohta joulukuulle. Tarvitsee nopeasti seuran ja on itsekin sanonut, että tämän vuoden puolella täytyisi päästä pelaamaan. Ja sitten vielä 3. pointti on se, että Lukolla on rahaa. Tässä on kaikki palaset kohdillaan. Tässä on kaikki palaset kohdillaan. Toki ei sekään tuulesta temmattu, Tappara oli myöskin vahvasti Ramstedtin perään yhdistetty. Ja Tappara on myöskin semmoinen joukkue, mitä tässä nyt varmasti odotetaan, että kyllä siitä suunnaltakin Mikki Leinonen jossain vaiheessa räväyttää pelaajauutisia, koska kyllä Tapparankin rosteri hyökkäyskaluston osalta on suhteellisen kaposellaan. En tarkoita sitä, etteikö siellä laatua olisi, mutta se, että heillä ei rivissä ole yhtään ylimääräistä pelaajaa, eli se ei kärsi tällä hetkellä loukkaantumisia myöskään toi Tappara hyökkäjäkalusto, kun mietitään, että Tyler Redenbach, Jarno Kärki siitä ryhmästä, jotka aloitti kauden, on pois. Toki Sebastian Repo tuli Floridasta takaisin, mutta silti se on aivan varma, että Tappara tekee tässä hankintoja myös. Niin, siellä on tällä hetkellä, siellä on Jan-Mikael Järvinen, sitten Otto Rauhala, Matti Järvinen ja Juhani Jasu. Ja Juhani Jasu, eli tosiaan Jan-Mikael Järvinen on taattua laatua, erittäin loistava sentteri, mutta ehkä sitten Matti Järvinen ei ole ihan pystynyt niitä odotuksia välttämättä lunastamaan, mitä Tapparalla oli, ja sitten kuitenkin Rauhala pelaa loistavaa kautta, kyllä, mutta ei kuitenkaan sellainen niin kuin ihan Tapparan tasoisen joukkojen ykkös-kakkosentteri ole missään nimessä. Se on juuri tähän tullaan. Se on erittäin hyvin sanottu, ja nimenomaan se, että Matti Järvinen ei ehkä ole kuitenkaan ihan pystynyt pelaamaan, ainakaan tällä hetkellä vielä sillä tasolla, mitä odotettiin. Hän on pudonnut nelosketjusentteriksi nyt tässä viime otteluiden aikana, eli siinä on Jasu kakkosen sentterinä pelannut, Rauhala oli edellisen ottelun nyt 3. sentterinä, eli varmasti myöskin Järvisen suuntaan katseet siinä mielessä, että lisää pitää tulla, ja kyllähän siinä Tapparan rivistössä edelleen on sellaisia pelaajia, joita varmasti Tampereella odotetaan enemmän. Yhtenä esimerkkinä Tomas Zaborski, joka on pelannut nyt 11 ottelua putkeen ilman maaleja, tehnyt 3 maalia tällä kaudella, eli kyllähän fakta on vaan se, että se rooli, mihin esimerkiksi Tomas Zaborski on tuossa hommattu, niin se ei ole täyttynyt missään nimessä vielä. Kyllä, jos Lukkoon mennään vielä takaisin ja siihen, että kyllä meilläkin sellainen oletus on, että tämä Ramstedt ja Lukko pitää paikkaansa, niin kyllähän se, että Lukolla on tällä hetkellä vaikeuksia tuon ylivoimapelin kanssa, ja Ramstedt tuo siihen kapellimestarina loistavaa osaamista, totta kai. Ja muutenkin se on vähän tällä hetkellä, Lukolla on sellainen pieni suvantovaihe, siellä on Vahalahti, Koivisto, Hilding, Janne Keränen, yllättävänkin usea tällainen kokeneemman kartin pelaaja, niin vähän jäässä ollut viime aikoina. Niin tietyllä tapaa Lukko tarvitsee sellaista piristystä tuohon joukkueeseen, ja eittämättä niin Ramstedt sitä varmasti tuo. Joskaan tietenkin se pitää muistaa, että peli tuntuma ei tällä hetkellä ihan tapissaan. No ei, se menee totta kai aikansa siinä, niin kuin toit esiin jo sen, että Ramun alkukausi KHL:ssä jäi 2 otteluun. Hän istui pitkään katsomossa, tuli sitten takaisin Suomeen, kun sopimus purettiin ja sitä tuntumaa ei ollut. Ja vaikka kuinka käyt itsenäisesti tuolla jäillä sitten hakkaamassa, niin se on täysin eri asia kuin olla sen joukkueen harjoituksissa ja kun ei ole yhtään niitä kovia pelejä alla, niin se vie sen oman aikansa. Se on ihan selvä asia, mutta toisaalta se myös tulee tuommoisilla äijällä nopeasti. Ja sitten kaikki on kiinni vaan siitä, että minkälainen kemia ja minkälaiset ketjut siitä löytyy, mutta en epäile yhtään, etteikö tule olemaan sellainen iso pala, mitä esimerkiksi Lukko tuossa nyt tarvitsee. Mennään kuuntelemaan tässä välissä, mitä tuumii tuoreeltaan Luko päävalmentaja Pekka Virta, jonka kommentit kyllä myös vahvistavat sen, että ainakin joku uusi pelaaja Raumalle on saapumassa. On selvä asia, että meillä on kärjestä pudonnut muutama pelaaja, tai sanotaan muutama pelaaja, kun ei onnistunut niissä ruudussa, mihin on hankittu ja koitettu tehdä siihen muutosta, ja sitten vielä Ilomäki putosi tuosta pois, niin me ollaan nyt vähän semmoisessa tilanteessa tällä hetkellä, että joudutaan vekslaa vähän turhaan paljon ilta toisensa jälkeen, että miten saataisiin sitä paletti niin kuin rauhoittumaan. Ja kyllä se kiistatta varmaan vaatii myös sen, että me joku ulkopuolelta vähän saadaan tuohon matkaan mukaan. Että tietenkin muistuttaa siitä, että ollaan niin kuin ensimmäistä vuotta tätä projektia liikkeelle. Se selvää, että kaikki asiat, mitä lähdettiin tuossa hätäpäissä kesällä vahvistaa tai uudistaa, ei ole voinut mennä nappiin, koska tieto on ollut niin vähäistä ja
nyt maksetaan siitä vähän hintaa ja uudistetaan lisää ja katsotaan eteenpäin myös seuraavaa kautta ja sitä seuraavaa kautta. Mutta jos laitetaan asia perspektiivin sitä taustaa vasten, tulossa on ollut varsin mainio ja toi omapääpeli ja toi viisikkopeli, maalivahtipeli, toi taistelu tuossa, niin riittää illasta toiseen siihen, että meillä on mahdollisuus pelaa voitosta ja siitä mä oon kovasti tyytyväinen, sen päälle on hyvä rakentaa. Niin, tosiaan Roni Sevänen muun muassa tänään pelaa siinä sentterinä toisen kerran ja niin kuin mainitsit, Ilomäki putosi, eli hyökkääjäosastolle luonnollisesti varmaan sitä leveyttä tarvitaan. Onko, mikä se konkreettinen tilanne, kuinka ulkopuolista vahvistusta ollaan? No ei mä pysty mitään konkreettista sanoa, että se on selvä asia. On päiviä, jolla tuntuu, että ollaan aika lähellä, mutta sitten ollaan seuraavana aamuna tosi kaukana. Tämä on hektistä aikaa, eletään, siellä on aika paljon joukkoita, ei pelkästään Suomessa, jotka sen alun seurauksena on havainnoinut määrättyjä asioita ja pyrkii tässä kohtaa korjausliikkeitä tekemään, ajatellen sitten tulevaa ja kevätpuolta, ja tämähän on sillä tavalla sen tyyppistä aikaa, missä on järkevää varmaan niitä muutoksia myöskin pyrkii tekemään, mikäli niistä haluaa pitkäjänteisiä. Ja sen takia tilanteet elää koko ajan ja nyt mä sanon, meidän tulokset ja joukkueen pelaaminen kaiken kaikkiaan niin on niin hyvä, että mitä järkeä ruveta väkisin tekemään, mitä asioita se olisi tai olisi väärin niitä kohtaa, jotka tämän alkukauden on hienosti suorittanut. Että siellä on suurin osa tästä asiasta, mitä pitää puhua, niin me ollaan saatu vahvistuksia tuon joukkojen sisältä, että siellä on paljon pelaajia, jotka on pelannut paremmin, mitä odotusarvo on ollut, tai varsinkin mitä se viime kausi näytti, ja siitäkin ollaan tyytyväisiä. Puhutaan ihan täsmähankinnoista sitten tarvittaessa, kun aika on, ja sopivan näköinen pelaaja, tasoinen pelaaja löytyy kohdalle ja osuu vielä sitten siihen lompakon rajoihin. Siellä on muutamia pelaajia oikeastaan ihan tuota kokeneemmastakin päästä, joilla vähän on nyt sellainen kuiva vaihe menossa, mutta niin kuin sivusit tuossa alussa, niin ette ilmeisesti kuitenkaan ainakaan suuremmin vielä huolissaan ole. No en, koska mä katson heidän päiväarkeen ja päiväkuntoon ja sitä mikä heidän niin kuin fiilis tehdä töitä ja mikä se fyysinen kunto ja suorittaminen harjoituksessa. Niin kuin mä sanoin, meillä ei niin kuin palaset ihan kohdalleen, mutta sitten kun loksahtaa, niin se tulee näkyä aika nopeasti sitten taas niissä tilastoissa ja taululla ja meidän maalimäärissä ennen kaikkea, että se on selvä asia. Että äijät, kun on 150 vuotta melkein osannut pelata tuota kiekkoa, niin ne sitä nyt mihinkään unohtanut. Että tässä ollaan vaan niin kuin, lätkän matkan varrella aina kauden aikana kaiken näköisiä kokemuksia on ja tulee ja vaiheita. Ja niitä tarvitaan ennen kaikkea siihen sen joukkueen kasvamiseen. Että muuten tässä olisi mitään järkeä, että josta menisi päivästä toiseen vaan vihelelle. Että tekee ihan hyvää, että tulee vähän vastoinkäymisiä. Ja tekee ihan hyvää, että on jotain juttuja, mitä voidaan parata ja mitä tuo joukkueen sisältäkin pystyy parata. Että ei aina tarvitse mennä niin kurkkimaan ulkopuolelle. Pekka Virta kommentoi siis tähän tapaan. Luko tilannetta, pieni suvantovaihe menossa, mutta isossa kuvassa loistavaa kautta tietenkin Lukko vetää ja kärkipäässä on keikkunut koko kauden, mutta hyökkääjätilanne, hyökkääjäleveystilanne, se on todella kapea, Ilomäki pois ja myöskin Roni Sevänen putosi lauantaina. Sevänen toki on puolustaja, mutta oli puolustava keskushyökkääjä lauantaina ja painoi ensimmäisen liigamaalinsa. Huonoa tuuria kävi sitten, loukkaantui samassa, kun Ben Blad hänet taklasi, näytti olkapäätä loukanneen. Nyt tuo Bladin taklaus on mennyt tosi kurinpitokäsittelyyn, joten odotetaan myös, mitä siitä tulee. Päähän kohdistuneesta taklauksesta lensi ulos pelistä ja se oli jälleen tilanne, joka jakoi mielipiteitä moneen suuntaan. Mutta mennään Raumalta Kuopioon ja ei ole vielä tähän hetkeen ainakaan myöskään Ramstedin sopimusasiaan päivitettävää, joten mennään eteenpäin, seurataan tilannetta, mutta KalPa. Peli kans kaatui lauantaina, 5 voittoa putkeen, 8 pelissä pisteitä peräkkäin. KalPa, joka oli tuossa muutama viikko sitten, näytti todella vaikealta, mutta loistavasti on homma kääntynyt Kuopiossa. Siinä pienistä asioista tietenkin KalPallakin kiinni tuli paljon alkukauteen maalintappioita. Niukat tappiot, toki joku fiksu on jääkiekossa sanonut, että maalin tappiosta maalin voittoon on erittäin pitkä matka, mutta nyt KalPa on sen pystynyt tekemään. Se on nimenomaan viime peleissä, kun näitä voittoja on tullut kaikki
maalin voittoja. Eli se peli on parantunut, puolustuspeli on parantunut. Ja Sami Kapanen tuossa, kun olin taannoin Tampereella edellisessä omassa kalpanottelussa, silloin hävisivät vielä Ilveksellä, niin Kapasen kanssa juttelin ennen ottelua. Ja Kapasen viesti oli aika lailla sellainen, hän ei ollut ihan myöskään tyytyväinen siihen, mitä omilta pelaajiltaan oli saanut. Ja se tyly viesti siinä vaiheessa oli se, että jos tämä homma ei ala nyt kääntyä, niin alkaa päitä putoilemaan. Mm. Ja päitä alkoi putoilemaan. Kanadalainen Alex Lavoie sai siitä lähteä. No sen jälkeen itse asiassa se homma kääntyi. Siitä lähti tavallaan toi Kalpan tällä hetkellä menevä hyvä putki. Ja siellä on löytynyt nyt vastuunkantajia. Siellä on erinomaisia onnistujia. Muun muassa ranskalainen nuori Texier on pelannut hyvin. Alexander Ruuttu 7 maalia jo tällä kaudella. 8 maalia teki viime kauteen. Eli on hyvässä kyydissä. Totta kai hyvät puolustajat Lukka Riikola. Ja pienillä asioilla Kalpa on saanut muutettua sen pelinsä toimimaan. Puolustus on tiivistynyt. Niko Hovisen paluu totta kai iso asia. Kyllä. Aloitti kauden hyvin. Heti sitten siihen loukkaantuminen. Se oli yksi asia, mikä myöskin vähän tavallaan syvensi. Vaikka Dennis Kodla on ihan hyvä maalivahti, niin jotenkin ei aivan sitten tuohon Kilpeläisen saappaisiin kuitenkaan vielä nuorella maalivahdilla riittänyt. Ja Hovinen on tuonut taas myös siihen paluun jälkeen toivottua ryhtiä myös. Se oli kattavasti perattu ja lisätään siihen vielä, että Ryan Wilsonin hankinta tuonne puolustukseen on nimenomaan antanut Kalpalle sen mahdollisuuden, ettei Riikola Lukka-kaksikko joudu pelaamaan niin järjettömiä minuutteja joka ilta ja joka vaihtotyyli joudu siellä punnertamaan. Eli se on ollut loistava hankinta Kalpalta ja päästettyjä maalien määrät tosiaan sen kertovat. Kalpalle ei ole tehty kuin 1-2 todella harvassa ottelussa 3 maalia nyt viimeiseen kuukauteen. Eli sieltä se on lähtenyt. Ei ole hirveästi maaliverkot heiluneet toisessakaan päässä, mutta tiukkoja otteluita, niin kuin sanoit, vähän maalisia ja nyt Kalpa on pystynyt niitä kääntämään. On ja erikoistilanne pelaamisessa ovat myöskin skarpana. Kyllä. Ja tietenkin tässä nyt viimeisen hyvän vaiheen aikana, niin alivoima ollut todella tiivistä. Kalpan alivoima tässä näiden viimeisten 7 ottelun aikana on yli 95%, eli he on myöskin erikoistilanteessa pystynyt parantamaan. Ja se, mitä siinä pelissä varmaan on sitten tapahtunut, niin ehkä vähän tehty yksinkertaisemmin asioita ja tavallaan saatu se paketti tiiviimmäksi viisikon kannalta. Kalakukot lennossa. Käydään kuuntelemassa, miten itse Sami Kapanen puntaroi tätä menestystä ja ennen kaikkea sen syitä. Fiilis ja meno on ollut hyvä ja totta kai jokainen onnistunut peli niin on kasvattanut joukkueen itseluottamusta ja itsetuntoa ja sitä kautta niin nyt noiden vierasvoittojen myötä niin me ollaan saatu jatkumoa, että se on mahdollista rakentaa jonkinnäköistä pisteputkea ja voittoputkea, että kun kykenee voittaa vieraissa ja me työstetään asioita eteenpäin, me tiedetään, että tämä pelillinen taso niin tämä ei enää sitten tammikuussa riitä, että sitä varten niin tässä tehdään arkena niin paljon työtä, että pelit kehitys ja menisi eteenpäin. Jos ajatellaan pelillisesti nuo alkukauden aika monet maalin tappiot, ne on kääntynyt nyt maalin voitoiksi. Minkä tyyppisiä syitä siihen löytyy, että suunta on näin rajusti kääntynyt? Tilannetunnistus parempi ja puolustuspelaaminen, se on ollut viisikkona paljon parempaa. Me ei anneta niin paljon maalipaikkoja. Me ollaan pikkuhiljaa opittu virheistä, me ei tehdä niin radikaalia virheitä tai meidän huonommat haastejaksot ottelussa, niin ne ei kestä niin pitkää ajanjaksoa, että me saadaan se pysäytettyä nopeammin, sitä kautta se vuoto korjattua ja pysytään pelissä mukana. Ja kyllä mä luulen, että se on kuitenkin paljon niin korvien välissä, että se itseluottamus ja uskomus omaan tekemiseen, niin se on tällä hetkellä paljon vahvempi kuin se oli kuukausi sitten. Alakertaan tuli kokenut isäntämies Ryan Wilson yli 200 NHL-peliä. Mitäs Wilson on Kalpa-joukkueeseen tuonut? Laajuutta, kokemusta, ammattimaista tekemistä. Se, että hänen pelillinen taso on ollut hyvä ja tiedetään, että se tulee paranemaan, että se ottelutuntuma on vielä kortilla, mutta että mikä parasta, niin että me ollaan saatu pelaaja pystyy pelaamaan isoja minuutteja ja tätä kautta niin me saadaan Riikola Lukka, niin me saadaan pelaamaan paremmalla intensiteetillä, että minuutteja saadaan pikkasen pois, että pojat pelasi yli 30 minuuttia illassaan, niin että me saadaan siihen 24-25 minuuttiin tasaisemmin jaettua sitä jääaikaa, niin se yleisvaltainen pelaaminen peräpäässä, niin se paranee.
Näin Sami Kapanen, ja katsotaan miten sitten uudella viikolla Kalpan meno tuosta jatkuu, mutta viime kauden hopeajoukkue nyt hienosti kurottautunut sinne jo pudotuspelipaikoille pikkuhiljalleen, ja jollain tavalla Sami Kapasellekin niin kuin suo ensimmäinen kausi päävalmentajana, ja hän on saanut kuitenkin niin paljon paskaa Kuopiossa, välillä vähän aiheettakin, kun mietitään miten paljon Kapanen on omaa elämäänsä tuolle seuralle antanut, niin mukavaa, että vähän on saanut kurssia käännettyä ja pikkusen se paskan puhuminen vähentyy. On, se on ihan totta, ja nimenomaan toi tilanne, että hän niin kuin kuopiolaisena, joka on sielunsa siihen joukkueeseen antanut, ollut sitä rakentamassa, on sen seuran omistaja, ja nyt tiukkaan paikkaan tavallaan vielä se, että se menestys oli niin huikea viime kaudella, ollaan finaaleissa ja tulee taas semmoinen kuopiolainen kiekkobuumi pyrske siihen, ja sitten Kapanen lähtee luotsaamaan ensimmäistä kautta päävalmentajana kuitenkin, voi sanoa, että täysin erilaisilla korteilla, millä Kalpa viime kaudella pelasi, vaikka sitäkään rosteria kukaan ei uskonut, että sillä ollaan finaaleissa, ollaan noin pitkällä, niin silti Kapasen kortit tälle kaudelle on täysin erilaiset, mitä Peksi Virta Kapanen kaksikolla oli viime kaudella käytössä, niin onhan se hyvä ja hieno asia, että ensimmäisellä kaudella päävalmentajana Kapanenkin saa nyt vähän siihen sitä työrauhaa, ettei se mene tavallaan täysin niin kuin väärille raiteille ja ei ole päätä heti vadille, että pystyy keskittymään ja pystyy kehittämään sitä Kalpan peliä koko ajan. Iiro Harjula kommentoi, että slaikkaa kehijanta. Onko jotain vastinetta tähän? On vastinetta tähän. Iirolle sellaisia terveisiä, kun siellä lounaspöydässä kattelee tätä, että jätetään nämä hommat sinne lahtelaisten kiekkoilijoiden polttareihin. Hei, mennään Tepsiin. Turun Palloseuran viikonloppu. Se oli todella kaksijakoinen. Ensin perjantaina, etkö ole muuten Tampereella paikalla? Kyllä. Joo. Haki sieltä Tapparasta hieno vierasvoito. Ja sitten lauantai, taas on melkein 6000 katsojaa mökissä. Saipa tulee vieraaksi, kaikki kunnia Saipalle. Mutta 1-6 käkättimeen. Ja laskin tuossa, että TPS nämä lauantai-pelit, niin ne on... se on jollain lailla ihmeellistä, mutta kaksi viime kautta ja tämä kausi, niin 23 lauantai-peliä. Ja TPS on pystynyt voittamaan niistä vain 9. Ja tällä kaudella muun muassa JYP kävi sieltä 6-1 vierasvoito hakemassa, IFK kävi juhlaottelussa hakemassa ja nyt Saipa. Niin nämä on kuitenkin niitä otteluita, jolloin niitä uusia katsojia olisi mahdollisuus kosiskella, niin se on vähän paha juttu, että näissä aina sitten dyykataan, vaikka tiistai-pelit puolet vähemmän katsojia, niin hoidetaan sitten huomattavasti paremmin. Jostain syystä vielä mä sitä vähän tuossa hymyillenkin mietin, että aina kun TPS saa siihen, kun aina nyt on puhuttu näistä tietenkin Turkuhallin vähän välillä TPS näistä yleisömääristäkin, mutta siellä on myös ollut tämmöisiä hyviä otteluita ja siellä on hyviä yleisömääriä, niin jostain syystä sitten vielä kun sitä yleisöä sinne tulee vähän normaalia enemmän, niin TPS jotenkin aina tuntuu siltä, että se peli ei sitten ihan kohdillaan ole, mutta joo, vähän kaksijakoinen viikko joukkueelle, että tosiaan se Tampereen peli Tapparaa vastaan etenkin siinä, sanotaan reilu puolitoista peliä, oli TPS:ltä todella hyvää. Tappara oli vaikeuksissa TPS:n kanssa. Toki Diesel käynnistyi, se tuli tasoihin, mutta Henrik Tallinderin maalilla komea 3-2 vierasvoitto. Se oli Tepsiltä erinomaisen hyvä peli. Sitten se vaihtuu tälleen taas viikolla. Pelaat hyvän vierassa kotona Saipaa vastaan, vaikka niin kuin sanoit, kaikki kunnia totta kai myöskin Saipan hyvälle Muurahaisen matkalla, joka etenee tällä hetkellä hyvin, niin silti. Aika huikea viikonloppu Saipalla. 6 pistettä Raumalta ja Turusta. Niin ja hei, Jussi Markkanen, joo. 42 vuotta, 6 kuukautta ja oliko 16 vuorokautta liigahistorian vanhin nollapelin pelannut maalivahti, vähän paranteli sitä omaa ennätystään tuossa taas, niin onhan nekin ei sellaisia... Ei jäseniä pakota. Onhan noin semmoisia asioita ihan oikeasti, kun tulee tällaisia ennätyksiä ja konkari pelaa ja tämmöisiä onnistumisia, että se ura on noin huikea, niin kyllä niitä ainakin itse katsoo niin kuin todella, todella isolla lämmöllä. Kyllä. Tepsistä vielä sen verran, että tietenkin asia voi kääntää myös positiiviseksi asiaksi, että jos TPS häviää kotona vain silloin, kun siellä on paljon yleisöä. Eikö se ole pitkässä juoksussa ihan hyvä? No, on se pitkässä juoksussa hyvä, mutta... Jos otetaan vähän nurinkurisesti. No just näin. Mutta tietyllä tapaa tietenkin ihmeellinen asia, että tuollaisia täydellisiä ohipelejä tulee. Siellä on kuitenkin Kalliota, Perriniä, Tallinderia ja Filppulaa. Aika isoja johtajia, kokeneita pelaajia, niin siinä mielessä vähän outoa, että tuollaisia tulee. Kyllä se TPS-peli... Jostain syystä jonkun verran siinä aaltoilee. Siellä no, pieniä loukkaantumisia on ollut nytkin. Jasper Lindstén kärkimiehistä on sivussa. Mutta sitten taas toisaalta
kyllä sieltä on löytynyt, niin kuin ilolla katselin, kuinka Tutosta taas Hannu Kuru sentterin tontilla johti erinomaisesti sitä Tepsin kolmoskenttää, Ilkka Pikkarainen ja Oskari Siiki siinä laidoilla, niin esimerkiksi Kuru sai paljon vastuuta ja suoriutui erinomaisesti, pelasi erikoistilannetta, pelasi alivoimaa siinä ja tämmöisiä asioita, mitä taas niin kuin hyviä pointteja siitä joukkueesta löytyy. Ja sitten myös katsonut niitä, okei, Olli Juolevista ollaan puhuttu paljon, hän on koko ajan parantanut, ja Elmeri Eronen on pistänyt tässä silmää, eli hänen roolinsa on kasvanut aika merkittävästi viime kaudesta, hän oli sellainen reilu 19 minuutin puolustaja viime kaudella, nyt hän on eniten jääaikaa TPS:stä nauttiva pelimies, yli 22 minuuttia, ja vetää todella, todella hyvällä tasolla siinä Tepsin ykköspakkiparissa. Joo, ja hänellä on hyvä rooli ylivoimassa myös, hän pelaa siinä hyökkääjäpaikalla ylivoimassa maalin edustalla. Ja, niin kysyi häneltä hiljattain tuossa, että mitä kieltä puhutte Tallinderin kanssa siinä pakkiparina, että suomea, ruotsia vai turkua? Mutta vastaus oli englantia, eli neljäs vaihtoehto sieltä löytyi kuitenkin, mutta todella hyvin tuntuu pakkiparilla homma hoituva. Mainitsit Olli Juolevin tuossa, hän on nyt pelannut 15 ottelua SM-liigassa ja kovalla kohulla tosiaan tuli, alku oli ehkä vähän, no totta kai, eihän kukaan me olettaakaan, että heti ekapelistä lähtien homma sujuu kuin tanssi, mutta aika hyvä tahti on sen jälkeen ollut. Tällä hetkellä 15 peliä, 12 pinnaa ja nämä pisteet on tullut, ennen kaikkea ne on tullut viimeiseen noin 8-9 otteluun. Puolustuspeli on myös kehittynyt huomattavasti. Mennäänpä kuuntelemaan, mitä Juolevi tässä vaiheessa itse, miten hän arvioi sopeutumistaan liikaa. No hyvältä on maistunut, että on kiva ollut pelaa, että kun pelittikö on mennyt hyvin, mutta ei mitään vauhdikasta peliä ollut ja on täällä niinku paljon hyviä pelaajia. Niin sinulla varmasti jonkinlaisia odotuksia olit, kun tänne tulit nimenomaan sarjasta. Ovatko nuo odotukset kohdanneet ja millaisia ne olivat? No jotakin joo, mutta ei siinä liikaa kannata rupea miettimään mitään tulossa. Että sit siinä tulee asiat eteen, mutta ei, niin kuin mä sanoin, niin kyllä se ihan selvästi on Suomen paras liiga, niin totta kai siellä on hyvin suomalaisia pelaajia ja tasokasta peliä. Entä sitten TPS-seurana ja joukkueena? Kysytään sama kysymys, minkälaiset olivat odotukset ja ovatko ne kohdanneet? No totta kai me on muutamia kokeneita pelaajia ja ne on auttanut mielestäni meidän joukkueet paljon, että ne pystyy tuomaan paljon lisää ja hyvä porukka kasassa meillä ja ei tosi kiva pelannut jäijän kanssa. No sinulla on ollut tämä reilu 10 peliä, mitä olet pelannut, varsin tehokasta menoa. Jos unohdetaan nuo tehopisteet, niin kuinka luonehtisit omaa peliäsi? Mikä on toiminut, missä kenties parannettava? No kyllä on päässyt hyvin mukaan, että mun mielestä lähtenyt heti toimi heti alusta lähtien ja totta kai ei joka peli voi olla täysin kymppi, mutta se tavoite on se, että ei ole semmoisia huonoja pelejä, ei semmoisia mun mielestä ole tullut, että ei, kyllä mä oon ollut tyytyväinen näihin ekoihin peleihin. Minkälaista se oli tulla liikaa, kun tietysti mediahuomio oli aika isoa, olet maailmanmestari ensimmäisen kierroksen varaus, loiko siitä itselleen paineita? Ei, kyllä oppinut vähän olematta ja katsomatta niitä, että ei se tuo silleen mitään semmoista siihen, että keskittyy pelaamiseen ja tykkää pelaa, niin kiva on tuolla. Niin Sami Salollahan on iso rooli siinä, että TPS:ssä tällä hetkellä olet. Kuinka paljon käytte pelejä läpi Samin kanssa henkilökohtaisesti ja minkälaisia vinkkejä sieltä tulee? No kyllä me ollaan käyty muutaman kerran ihan käydään katsotaan vähän videoa läpi ja mitä tulee tehtyä ja jotain pieniä vinkkejä, mitä voi parantaa. Että kyllä sit on, aina sitten on apua, kun saa semmoista apua, että hyvä homma. Osaatko antaa jotain konkreettista, minkälaisia vinkkejä sieltä tulee? No ei, siis ylipäänsä semmosia jotain tilanteita, missä pystyy ehkä tekemään toisen lailla ja jotain että korjattavaa, että semmoisia. Totta kai pitää hyviäkin juttuja katsoa läpi. Näin Olli Juolevi. Ja uutta viikkoa kohti lähdetään tästä matkaamaan sillä tavalla, että huomenna tiistaina täysi rähinä päällä usealla paikkakunnalla. Keskiviikkona puolestaan Liiga Studio matkaa Turkuun nimenomaan, siellä TPS isännöi KK:ta ja se on myöskin Suomi 100-vuotisjuhlaviikon ottelu, kaikenlaista hienoa seremoniaa on tuolloin luvassa Turussa, joten kello 18.00 käynnistyy Liiga Studio suora lähetys TPS KK-kamppailusta. Mutta Jantta, reilu viikko on aikaa enää sitten Helsinki Ice Challengeen, eli ensi tiistaina itsenäisyyspäivän aattona 5. päivä joulukuuta IFK Kärpät. Ja se on muuten selvää, että kaksi melkoisen kovavireistä joukkuetta kohtaa siinä pelissä myös. Se on siinäkin mielessä hyvä asetelma justi, eli IFK:n peli, se on parantunut tässä koko ajan, 9 perättäistä kotivoittoa. 9. tuli justi tuossa lauantaina Tapparaa vastaan, Miro Heiskasen jatko
aika maalilla. Ja oli aika jäätävä. Oli jäätävä suoritus jälleen pojalta. Ja Kärpät, sarja kärki, kun lähdetään jälleen tähän viikkoon ja on kiskassut pienen kaulan siihen sarja piikki paikalle, niin siitä ottelusta on kyllä lupa odottaa. Erittäin hieno se asetelma, etelä vastaan pohjoinen. Tietenkin ulkoilmaottelu on aina spesiaali tapahtuma. Se antaa sellaiset omat juttuunsa siihen peliin, mutta kyllähän kun Kaisaniemeen rakennettua jääpyhättöä on katsonut, niin kyllä se on katsojillekin, se on erittäin hieno paikka pelata. Sieltä joka paikasta näkee pelin hyvin, eli ei ole sellainen stadionottelu, missä ei välttämättä nyt näkyvyys jäälle, se on vähän kaukana, mutta tässä pääsee ihan mistä paikasta vaan, kun tulee paikalle, niin katsomaan hyvin. Eli se on ehdottomasti myös semmoinen, että vaikka me ollaan isolla kalustolla mukana, niin kyllä myös suosittelen, että tulkaa ihmeessä sinne paikan päälle. Ticketmasterista lippu takataskuun vielä reilu viikko aikaa. Itse tasavallan presidentti Sauli Niinistö pääsi ensimmäisten joukossa tutustumaan Kaisaniemen jäähän. Käydäänpä kuuntelemassa vähän, minkälaisia mietteitä tulevasta pelistä on presidentillä. No, ensinnäkin pelillisesti varmaan vauhdikasta ja sitten aivan ennen kokematonta, kun katsoo, millaiset katsomot täällä ulkoilmaa on tehty 18 000 varten, niin onhan se jotain ihan ainutlaatuista. Minkälainen teidän oma suhteenne jääkiekkoon on? Se on sellainen pelaileva, jos näin. Seuraan tietysti ja todella olen mieluusti luistimilla. IFK on ehkä Suomen perinteikkäin jääkiekko- ja urheiluseura. 120 vuotta on sen perustamisesta. Miten paljon IFK:ta ehditte seurata? No, tietysti aina sieltä jostain 60-luvulta lähtee jo. Sen jälkeen Rantasilat ja kumppanit on olleet suuria idoleja aikanaan. Kyllä mä IFK:n historiaa aika hyvin tunnen. Onko jäänyt mieleen erityisiä hetkiä? Kyllä ne sitten oikeastaan liittyy just näihin Heksiin ja Rantasilaan, Hagmaniin. Yksilöt tavallaan rakentaa sen tunnelman kuitenkin viime kädessä. Erityisesti sitten, kun olet Suomen maajoukkueessa räväyttänyt, niin kyllä se huikeita hetkiä on. Te olette itse täällä paikalla 5.12. IFK-Kärpät-ottelussa. Oikein lämpimästi tervetuloa IFK TV:n puolesta ja siellä näin. Okei, yritetään saada kiekko liikkeelle silloin. Kiva, kiitti. Näin Sauli Niinistö ja hienolta näytti Kaisaniemessä ja kyllä se on pelaajille hieno paikka päästä sieltä kuitenkin. Siellä kokeneitakin pelaajia molemmissa joukkueissa. Tulee mieleen ensimmäisenä kuin Lasse Kukkonen, joka ei ulkoilmaotteluita ole kokenut, niin taatusti on hieno tapahtuma pelaajille ja aivan erilainen tämä keskelle kautta päästä tuolla pelaamaan. Ensi viikon tiistaina siis tämä. Kyllä se nimenomaan näin tässä, kun muutamia ulkoilmatapahtumia ollaan oltu tekemässä, niin kyllähän pelaajatkin, kun saapuu sinne, niin on pikkusen erilainen poikamainen kiilto silmissä, kun tullaan pipo päässä sinne, jengi fiilistelee noita hienoja puitteita. Keli on tietenkin yksi semmoinen, mikä pidetään peukut pystyssä, että sää suosii, olisi semmoinen mukava keli, ettei nyt vettä tulisi, niin se tekee tapahtumasta tietenkin sen, mikä se sitten on, mutta kyllä aika vesikielellä itsekin odottaa, että päästään sitten paikan päälle kokemaan toi IFK-Kärpät-tunnelma. Eikä Ari Vallii, niin luumut jäädy, ei saa olla liian kylmä kuitenkaan. Mutta huomenna pelataan mutta useammalla paikkakunnalla halleissa ja tuossa taustalla noita ottelupareja, eli 6 kamppailua kaikkiaan huomenna. Siellä mielenkiintoinen tietenkin Tappara S-ottelu. Jarno Kärki palaa tällä kaudella Tapparaa edustanut, nykyinen S-hyökkääjä ja Hakametsää ja Tappara 3 peräkkäistä tappiota, ei muuta itse asiassa sitten helmikuun 2016 ole Tappara 3 tappiota kokenut peräkkäin. Kaikki pudotuspelit ja runkosarja mukaan luettuna, että voisi kuvitella, että aika latautunut kotijoukkue Hakametsässä huomenna on. Aivan varmasti on, ei missään nimessä Jukka Rautakorpi voi olla tuohon viime viikkoon tyytyväinen ja kun tuossa alkukaudesta jo vähän peli liiras, toki sieltä ei tullut kuin 2 perättäistä tappiota ja siitä Tapparan pelistä alkukauteen puhuttiin, niin kyllä siellä nähtiin jo silloinkin tappiollisten otteluiden jälkeen se, että Tapparalta ei esimerkiksi Kopista tullut kukaan ulos, vaan siellä Rautakorpi piti valmennusryhmän kanssa tiukan palautekeskustelun ja antoi jo siinä vaiheessa runtua, niin kyllähän nämä asiat, kyllä Rautakorpi tarttuu jo välittömästi
tähänkin hommaan ja uskon, että tiistaina nähdään Hakametsässä sitten sellainen Tappara, joka on ottelun alusta lähtien valmis. Vaasassa, Lappeenrannassa, Lahdessa pelataan huomenna. Kärpät Jukurit -pelistä poimitaan se, että Kärpillä on mahdollisuus tehdä seurahistoriaa. Se on voittanut 12 peräkkäistä kotiottelua ja kaudella 2004-2005 se pystyi samaan, mutta huomenna jos Jukurit kaatuu, niin se on 13 kotivoitto putkeen ja sitä myöten seurahistoriaa Oulun Kärpille. Ja Lukko KK tietenkin, tätä tehdessä nyt ei vielä saatu vahvistusta Teemu Ramstedtiin. Katsotaan viime hetken tilanne, mutta ei ainakaan mistään ole vahvistusta tullut siihen, että Lukko olisi vahvistanut vielä Teemu Ramstedtin siirtoa, eli sopimusta ei vielä ole olemassa, mutta se voi hyvinkin olla, että kenties jo huomenna Lukko-rivistössä nähdään kotiottelussa uusi sentteri. Jäädään odottamaan. On siellä Rauma pystykaffe tällä hetkellä vielä päällä, pistetään nimmarit alle, mutta tämä oli tämä ensimmäisen tai viikon ensimmäisen päivän lounaslive, huomenna jälleen kello 12 lounaslive ja ennakointia tarkemmin noihin tiistai-illan kamppailuihin, mutta nyt ei muuta kuin loistavaa alkavaa uutta viikkoa kaikille ja moi moi. Moi moi.